need to get you someplace safe. Take my hand. You can't help me. Shepard! Tuulee, mutta taitaa olla räjähdyksen paineaaltoja. Jatkamme tosiaan siitä, mihin jäimme kakkosessa. Tämä on omalla tavallaan aika tyylikäs peli. Jakaa mielipiteitä tämä kolmasosa, mutta itse olen tykännyt siitä, että how bad is it? Bad. We just lost contact with two of our deep space outposts. There's something massive on long-range scanners. Is this what Shepard warned us about? I'd stake my life on it. How long do we have? Not long. I sent word. The fleets are mobilizing. God help us all. Oikeastaan tiedä, miksi juonta pitää kuljettaa tällä tekstillä alussa, mutta valintoja. Commander. You're not supposed to call me that anymore, James. Not supposed to salute you either. We gotta go. The Defense Committee wants to see you. Sounds important. James on tosiaan Mass Effect elokuvasta. What's going on? Henkilö. Couldn't say. Just told me they needed you. Now. Anderson. Anderson? Admiral. You look good, Shepard. Maybe a little soft around the edges. En osaa toisille sanoa. It's not so bad once you get used to the hot food and soft beds. We'll get it sorted out. What's going on? Why is everyone in such a hurry? Admiral Hackett's mobilizing the fleets. I'm guessing words made it to Alliance Command. Something big's headed our way. The Reapers? We don't know. Not for certain. What else could it be? If I knew that. You know we're not ready if it is them, not by a long shot. Tell that to the Defense Committee. Unless we're planning to talk the Reapers to death, the committee is a waste of time. They're just scared. None of them have seen what you've seen. You faced down a Reaper. Hell, you spoke to one, then blew the damn thing up. You've seen how they harvest us, what they plan to do to us. You know more about this enemy than anyone. That way they grounded me, took away my ship? You know that's not true. When you blew up the Batarian relay, hundreds of thousands of Batarians died. It was that or let the Reapers walk through our back door. I know that, Shepard. And so does the committee. If it wasn't for that, you'd have been court-martialed and left to rot in the brig. That and your good word. Yeah, I trust you, Shepard. And so does the committee. I'm just a soldier, Anderson. I'm no politician. I don't need you to be either. I just need you to do whatever the hell it takes to help us stop the Reapers. They're expecting you to, Admiral. Good luck in there, Shepard. Aika patti jätkä toi yllä, James. Anderson? Shepard. Ashley? Lieutenant Commander? How'd it go in there? I can never tell with them. I'm just waiting for orders now. Lieutenant Commander? You hadn't heard. No. Tuo on melkoisen ylennyksen saanut. Loop these days.
Sorry, ma'am. Didn't mean to keep you out of the loop. It's not like you learned the Reapers were coming and didn't tell me. True enough. Admiral. Come on. You know the commander? I used to. Se oli edellisessä elämässä. Lonto on vähän muuttunut. Admiral Anderson. Vai mikä paikka tämä nyt sitten on? What's the situation? We were hoping you would tell us. The reports coming in are unlike anything we've seen. Whole colonies have gone dark. We've lost contact with everything beyond the Sol Relay. Whatever this is, it's incomprehensibly powerful. You brought me here to confirm what you already know. The Reapers are here. Then, how do we stop them? Stop them? This isn't about strategy or tactics. This is about survival. The Reapers are more advanced than we are, more powerful, more intelligent. They don't fear us. And they'll never take pity on us. But there must be some way. If we're gonna have any chance at surviving this, we have to stand together. That's it? That's our plan? Admiral, we've lost contact with Luna Base. The moon? Oops. It couldn't be that close already. How did they get past our defenses? Sir, UK headquarters has a visual. Ei mene hyvin. Why haven't we heard from Admiral Hackett? What do we do? The only thing we can. We fight or we die. Aika mielenkiintoista, että Shepard joutuu vieläkin selittämään perusasioita amiraaleille. Ne on kuitenkin sotilashenkilöitä eikä mitään siviileitä. Shepardia aika paljon heitellään ympäriinsä. Shepard! Shepard! Come on, get up! Here, take this. Aika hyvin kakkanen ton uniformunen. Verta ja laastia. Admiral Anderson, report in anyone. Lieutenant Commander Williams, is that you? What's your status? I can't raise the Normandy. You'll have to contact me. We'll meet you at the landing zone. Anderson up. Yo. They're massive. Come on, Chuck. Ashley's headed to the Normandy. They'll pick us up if we can get to the spaceport. Let's move. Jos kakkun oli synkkä. Look out! Niin kolmosessa meidät sotketaan suoho heti alusta lähtien. Kun meni ja lainataksi, niin pojat, me ollaan hävitty tää peli. This way.
hävittäjiä on paikalla, mutta ne ei taida tuolle pystyä yhtään mitään tekemään. Ei toi on Harbringeri vai? Looks clear, let's go. Ha. Lieutenant Commander, you read me. I'm patching in Shepard. We're almost to the Normandy. I've got Lieutenant Vega with me. We're taking heavy fire. We're about 5 minutes out. Husks! Take them out! Shoot them! I'm out of ammo. Come on, we gotta move. Take these things out the open. Back away. Don't let them grab you. Tämmönen tutoriaali. Tais superkuumentaa ton sisätilan niinku aika kuumaksi. Gotta find a way out of here. Watch it! Through this way! Keith David. Tää sota voitetaan, koska meillä on Keith David paikalla. Hey! It's okay. Everyone's dying. Come here. I need to get you someplace safe. Take my hand. You can't help me. Shepard! In here. Mihin se on kadonnut? Joo, siis Mass Effect Loren mukaan, niin kun ensikontaktin sota tuli Turiania vastaan, niin ensimmäinen asia, minkä this is a goddamn mess. Allianssi teki, oli lähettää Anderson paikalle. Every minute these machines are here, thousands of innocent people die. I won't be responsible. You're not responsible for the ones that die. We fight for the ones left standing when it's all over. Yeah, maybe you're right. So fast. I thought we'd have more time. We knew they were coming. And they still just cut through our defenses. We need to go to the Citadel. Talk to the Council. The Citadel? The fight's here. It'll be everywhere soon enough. You said it yourself. The Reapers will destroy everything if we don't stop them. The Council has to help us. Joo, se on tarkoituksella pienellä. No, but you're a council specter. That has to count for something. Gotcha! Thanks. I owe you one. More than one. No, reaktiokamerahan se on, mutta tietysti niinku... Ehkä se enemmän niinku jossain kauhupelissä olisi niinku... kannattaisi olla isompana. Oo. Nyt mä itse asiassa katon yhtä juttua. Mä haluaisin nimittäin tekstitykset tähän peliin. Gameplayssä varmaan. Subtitles, noin. Hardcore on ihan hyvä mulla. No. Lieutenant Commander Williams, we're in sight of the spaceport. Uh-huh. ETA 3 minutes. We've made it to the Normandy, taking heavy fire. Oh god! They're gonna take down that dreadnought. Katsotaan, voidaan me tietysti suurentaa tota... Olisiko tää sopiva? Noi. Ei ole liikaa kuitenkaan pelikuvan tiellä.
Mäkään sen tykkää siitä, kato henkilökohtaisesti, jos on liikaa pelikuvan tiellä. Oho, siinä me lähtiin risteilijät. Out. Normandy, we're going to reroute. Do you copy? Normandy, come in. Friendlies. You two all right? Get down, they'll see you. Ihan patareista tulee tommosia. Tässä tosiaan niin kuin nää kakkosen erikoisvoimat tulee. Siirtyy sellaisena kolmosen. Tää ei ole mikään niin kuin oikeesti niin kuin heittopussi tai se vaan. Nimenomaan. Pitäisi olla joku hot tub striimaaja mieluummin niin. Nätti tyttö niin. No. There's one in the gunship, but it's gonna be crawling with those things. Nää on tipahtanut alas. Stay here, son. We'll get you out of here. Sitä on kyllä sitä mieltä, että jos on kauhupeli, niin kyllä ehdottomasti kannattaa olla se isolla, että nähdään kun se on kauhuissaan se tyyppi, niin. Se on omalla tavallaan niinku sosiaaliporno. What the hell are those things? Mä en sieltä tänne halunnut mennä. Joo, liian ihan tyhmä kuolema. Etenemistä näköjään. Onneksi toi on vielä hakeutuva toi, tää ominaisuus sen tää. Ratio. Tää on hardcore asetuksella. Eli Insanityllä en ole pelannut, mutta hardcorella kyllä. Normandy, this is Anderson. Do you read? Admiral, what's your location? By a downed gunship in the harbor. I'm activating his distress beacon. Tätä tietenkään enää oikeastaan kannata pelata helpolla. Jos vaan ihan leffan takia kattoo, niin sitten se on se helpoin ehkä ok. Damn it, I've lost the signal. Let's hope that beacon does its job. And fast, we've got company. Jaha. Mielenkiintoinen taktiikka näillä Reaperillä. Jäädy. Okei, fotomoodi. Fotomoodi on näköjään sama kuin tota noin, niin näissä muissa peleissä, että tässä voi ottaa kuvia.
Hope they get there soon. You and me both! Se oli räjä. Näitä detonatoreita alkaa olla tässä. Ja niin kuin näkyy tässä pelissä, niin se terveys ei palaudu loppuun asti, vaan se jää tommoseen pieneen nokareeseen. No niin, nyt on pistoli. Lelelä. Ja suojat on rikki. Takas mulle hetki rauhaa nyt. Mä olen suojassa. Cavalry has arrived. No niin, viimeinkin. About time. Keith Davidista mitään hyötyä. Keith David on äärimmäisen kova jätkä. Kato seuraava kohta. Kato tää seuraava kohtaus. Shepard! Come on! I'm not going! You saw those men back there. There's a million more like them, and they need a leader. We're in this fight together, Anderson. It's a fight we can't win. Not without help. We need every species, and all their ships, to even have a chance at defeating the Reapers. Talk to the Council. Convince them to help us. What if they won't listen? Then make them listen. Now go. That's an order. Anderson jää tänne tappelemaan riippereitä vastaan. Koska se on vaan niin kova tyyppi. Consider yourself reinstated, Commander. You know what you have to do. Komentaja kapteeni. I'll be back for you, and I'll bring every fleet I can. Good luck. You too, Shepard. Shepardille lisää traumoja. Nyt ei mene hyvin. Tuo on vähän hassu kysymys, että mikä Mass Effecteistä on paras. Ihmisillä on suosikkeja. EA olisi alun perin niin kuin
halunnut antaa vaan 18 kuukautta aikaa tehdä tää Mass Effect 3, mut ne teki sen parissa vuodessa. Tää on aika nopeasti pistetty kasaan. Kakkososa ne sai eniten teknisiä parannuksia, eniten aikaa tehdä. Ykkönen oli teknisesti vähän huonompi, selkeästi vanhempi peli. Se on mun henkilökohtainen suosikki. Monet ihmiset tykkää kakkosesta enimmäkseen, ja tää kolmonen jakaa tosi paljon mielipiteitä. Taas sitten. Hey! Jacobilla on hyvät lihat. Leaving? What's going on? Anderson wants us to go to the Citadel, get help for the fight. Bullshit, he wouldn't order us to leave. Mutta käytännössähän tää on kokonaisuus, nää kolme peliä. He can see what's going on. Without help, this war's already over. Then you can drop me off at the nearest depot, because I'm... Stop it, Lieutenant! You don't want to go. We get it. But this isn't a democracy. We're going to the Citadel. You want out? You can catch a ride back from there. Commander! Joker, is that you? Alive and kicking. Got an emergency transmission from Admiral Hackett for you. Patch it through. Shepard, sustained heavy losses. The force was overwhelming. There's no way we can defeat them conventionally. Anderson's already ordered me to the Citadel to talk to the Council. First, I need you to... Alliance outpost on Mars. Now we lose control of the system. Yes, sir. I've been researching the Frothian archives with Dr. Tassoni. We haven't found a way to stop the Reapers. The only way to stop them. Contact soon. Hack it out. Joker, set a course for the Mars archives. Mars? Roger that. Mars matka. This is local. Yeah. Why Mars? What does he think we'll find there? I don't know. Yet. But if it helps us win this war. Grab your gear. Separin kanssa oli siellä valmiina. Tää on saanut uuden maalipinnan tää alus. Joo, silloin se on ilmeisesti popsinut steroideja, toi Jacob. Ei kun James siis. James Vega. Tämmönen animaatio kannattaa katsoa, kun Mass Effect Paragon Lost, se kertoo tästä James Vegasta. Any sign of Reaper activity? Se on yllättävän hyvä. Edie? Hyvä. Leffa. It's possible the inhabitants were evacuated. No soon enough. Be ready, Joker. Just in case. Roger that. Normandy out. Ashley. Ei kyllä arvosta hirveästi Ashleyta, vaikka se ei ole niin huono kuin ihmiset väittää, mutta silti niin. Huoh. Melkoinen myrsky. Still no contact from the base, but we've got a massive storm headed our way. How long till it hits? Half hour tops. After that, we're gonna have difficulty keeping up comms with the Normandy. Understood. Hyvä, kun on hyvä myrsky. Katsotaan, onko meillä vähän kokemusta. No, Disruptor-ammoa tää ei tarvi. Marshman on ihan jees. Nää on niinku periaatteessa samoja kuin mitä niinku ykkösessä ja kakkosessa. Mut tässä on tämmönen puumainen rakenne. Tästä ostetaan ensiksi nää, ja sitten mä voin ruveta päättämään vähän niinku, että kaksi vaihtoehtoa joka tasolla.
pelaajat eivät sekoitu, kun annetaan vähän vaihtoehtoja. Sniputa vahinkoa totta kai. Assault rifleillä aika paljon vahinkoa, mutta tää on niinku squad bonus tuntuu aika hyvältä. Tässä nyt ei enää tarvii arvailla, tässä näkee suoraan tämän vahingon ja on paljon voimaa. Nyt mä pistän näihin squad-bonuksiin, niin mä nyt tiedä kuinka kauan mä jaksan näitten kanssa mennä. Näitten kahden tyypin. Todennäköisesti vaihtuu ihan suoraan sanoen niin kuin noihin tuttuihin kavereihin. Tätä me ei saada. Prosessin mahdollisuus tunnata tai sitten niinku lisää vahinkoa ja vähän lisää vahinkoa. Okei. Olisikohan tää sittenkin parempi tää stunnaaminen. Siis vahinko on ihan kivaa, mutta se olisi strateginen valinta, että 25% ajasta niin saattaisi olla niinku porukka vaan yksinkertaisesti niinku killissä. Tää tuntuu hyvältä. Tää toimii tosi hyvin kryoka-ammon kanssa yhteen. Nyt mulla on oikeesti enemmän syytä käyttää sitä kryo-ammoa kuin edellisessä pelissä. Damn, that's a huge storm. Looks a lot bigger in person. Come on, Lieutenant. It's not that bad. Doesn't mean it can't kill us. I'm more worried about the war back on Earth. Skill palm. Fair enough. No niin, katsotaan sitten, tuleeko tässä Easter egg. Tuohon on tollanen. Nyt ei easter egg tullut kyllä valitettavasti.
What's that? Alliance. Sergeant Reeves. Doesn't look like he put up a fight. Something's not right here. Keep a low profile till we know what's going on. Roger that. Holy shit. Yeah. They're executing them. They know we're here now. Joo, niin tässä pelissä kolmosessa tulee sekä tech että bioottisista kyvyistä niin kuin komboja. Ne on se eri perus, kiva juttu. Good question. You don't know? I'm not with them anymore, Ash, if that's what you're asking. It wasn't, but you have to admit. Mä en kattonut, mutta mä kuuntelin kyllä Suomen EM-debyytistä niin kuin eilen paljon juttua eilen. Meni aika eeppiseksi ilmeisesti. Mä taas en halunnut tähän suuntaan mennä, mutta polkoo. Painoin vahingossa nyt tän äsken. Doesn't look like they came here in force. Yeah, just a few vehicles. Kinda suggests they had help from the inside. Seems likely. You need a lot more men and firepower to take this place otherwise. Varmaan Allianssi parhaiten suojelema paikka. Toivottavasti tämä hissi ei ole samalla kuin Star Citizenissä. Tapahtuu jotain katastrofaalista maailmankaikkeuden kannalla. Sir Shepard. About what? Asleille on... Do you know anything about this? What is Cerberus doing here? Asleille on sanottu monta kertaa, että se ei ole mukana. You worked for them. How am I supposed to believe you've cut all ties? Whoa. I used them to take down the collectors. That's it. They rebuilt you from scratch. They give you a ship, resources. Let me be clear. I've had no contact with Cerberus since I destroyed the collector base. And I have no idea why they're here now or what they want. Commander Shepard's been under constant surveillance since coming back to Earth. No way they've communicated since. Sorry, Shepard. I just... Ashley on ehkä vähän turhankin epäilevää. Niin joo, siis siitä, että saa sydärin, niin urheilus... Semmoinen sanonta on, että urheilija ei tervettä päivää enää. Siis nuoria miehiäkin on kuollut aika useita sydänlihaksen tulehdukseen. Sydänlihaksen tulehdus on sikäli vakava juttu, että se voi tulla aika nopeasti ja se ei välttämättä anna hirveästi indikaatiota. Niin sanotusti perusterveelle ihmiselle voi tulla se kyllä. Esimerkiksi urheilijalle. Et siinä mielessä... Okei, okay, Ashley, get over it. You wanna hate Cerberus? Fine. But I'm done explaining myself to you. Joo. Kyllähän ne tanskalaiset osaa pelata. Are we clear? Of course. I didn't mean to. Mä en tiedä, mitä Ashley oikeasti tarkoittaa. Jaha. Kattokaa sinne siellä. Aikana tää ärsyttää. Joo, noin käy, jos ärsyttää Liaraa. Easy there, Lieutenant. She's with us. James Vega on sulla, okei. Thank the goddess you're alive.
You too, Liara. Vähän hölmö ilme. I was so worried when the reports came in. I'm sorry about Earth. Yeah, it was difficult to leave. Ashley, I'm sorry. But why'd you come here? Hackett ordered us to come. Said you'd know what was going on. I do. Hallelujah. Some answers, finally. James on maybe. Perustyyppi. I've discovered plans for a Prothean device. One that could wipe out the Reapers. Here? On Mars? In the Prothean archives, yes. We've known about the archives for decades. Why now? Process of elimination, mixed with a little desperation. Mm. When you destroyed the Alpha Relay, you bought us some time. But then you were under investigation. I knew I had to do something. Hackett knew it too. He contacted me, asking if I would use my resources as a shadow broker to find a way to stop the Reapers. My search led me here. Hackett got me access to the archives and kept me updated on your status. Eli I meant to come see you, but joo. Siis se on sekä pieniä juttuja, toi Separin hymy tossa noin, koska nämä on kuitenkin ollut yhdessä jo ykkösessä ja vähän romanssia yritettiin sytyttää kakkosessa pienellä menestyksellä. Tässä on isoja ja pieniä juttuja, jotka vaikuttaa. Esimerkiksi kakkosessa mulla kuoli 3 miehistön jäsentä niin kuin tuossa itsemurhatehtävällä, niin ne ei vaan ole tässä pelissä. Mä tapatin osan porukasta vaan ihan pointin tehdäkseni. Ja niin kuin tää on ensimmäinen pelisarja, missä oikeesti sun ensimmäisessä pelissä tehdyt asiat vaikuttaa kolmanteen peliin. Ja tässä on itse asiassa johdonmukaisesti pelannut tietyllä tavalla, että saan tiettyjä asioita tapahtuvaan kolmosessa. Eli kun tietää peli, niin on pystyy vähän niin kuin sillä suunnittelemaan ja geimaamaan. I wouldn't like that. But under the circumstances. Ei isoja muutoksia ei, mutta niin kuin pienet asiat kyllä vaikuttaa. You're too kind. In any case, my work paid off. The archives are full of data, an overwhelming amount. I think I found what we need. Sounds like this weapon might be our best chance to blow the Reapers to hell. It's not a weapon, not yet. It's plans for a device, a blueprint. It's more than we had a minute ago. How do we get it? The archives are just across that tramway. Kopio ilmeisesti jonkin verran. Siinä on. What are they after? Yeah, they seem hell bent on catching you. Ei oikeastaan mitään, mikä siirtyy ykkösestä. Kakkonen vaikuttaa vähän enemmän kolmoseen, mutta käytännössä aika vähän. And anything powerful enough to destroy the Reapers just might be something Cerberus would be interested in. So it's a race to the archives. Et muutama henkilö Witcherissä vähän niitten kohtaloa. Not this time, James. Mut ei sen enempää. Get back to the shuttle. If Cerberus beats us to the archives, I need you covering the exits. But now, Lieutenant. Jamesilla on vähän vaikeuksia totella nyt selkeästi. They're getting closer. We should take cover. Looks like they found us. Not a problem for someone with biotics. Right away. You can't hide forever. Saatiin Liara mukaan, niin mehän pistetään tällekin saman tien niinku. Okei, että totta kai niin mä haluan lisää nopeammin niin nämä voimat käyttöön. Singulariteetti on sen verran hyvä, että mä sanoisin, että tää nyt on ehkä Liaralla tehokkain.
yksittäinen niin kuin voima. Tarvin lisää pisteitä. Yes. Good. Let's find a way up. Sitten pitää yläkertaan päästä. Tämmönen tehdashallihan tämä. Okei. Okay. Milläs tän sais ylös? This is a secure station. How did Cerberus get in? Not sure. One minute we were getting reports of the Reaper invasion. The next, there was chaos. Didn't even realize it was Cerberus at first. Could they be working with the Reapers? Doubtful, but I suppose anything's possible. Shepard, take cover. Tänne on uipuki tässä on tällä hetkellä. Mä en pysty noita voimia sillä lailla niinku. Okei. Tees pikavalinta. See if you can gain access to the pedway. I can't seem to unlock the live feeds, but... Hey, did you see that? Who's that woman in the vid? That's Dr. Eva Kore. She got here about a week ago. Any luck? Pedway's been locked out. All right. Looks like there's construction nearby. We can get out on the roof. We can find a way around from there. Great. Let's move. Niin tässä voi nyt aika vapautuneesti niin kuin säätää tämän oman lastinsa. Eli mitä isompi määrä rojoa on mukana, sitä se vaikuttaa vaan tuohon noin niin kuin siihen, että miten noita voimia, biottiset voimat ja tekniset voimat, niin miten ne tulee takaisin. Mulla jotenkin tää UI nyt töksähti sillä lailla, että mä joudun kyllä menemään menuun takaisin ja lataamaan ton pelin uudestaan. No nyt se toimii. Antaa ton niin kuin piriskotin ammukset niin kuin koko ryhmälle, mutta... Will do.
Ehkä Liara menee tuolla konepistolla, koska se on kuitenkin biotikko, se pommittaa noita voimia, niin... Jaha. Ei oo Andromeda ei mukana. Eli niin kuin, koska tää on trilogia, ja Andromeda on vähän niinku oma tarinansa, mitä ne ei sitten loppujen lopuksi viittinyt jatkaa. Mikä oli tosi, tosi sääli. Mutta että mä varmaan niinku pelaan ton Andromedan niinku tän kolmosen jälkeen. Looks like the Alliance is still putting up a fight. That tram heads to the archives. Once Cerberus is across, they're at the final security checkpoint. Tuo tommonen gangsta-tyylinen matkustustapa niinku ajaa julkaisella kulkuvälineellä ja ampua sieltä matkalta. Barely. Storm's causing interference. I didn't read that, James. Repeat. This airlock shouldn't be open. Doesn't look like it was forced. No, you have to override security protocols. Someone vented the air from this room while they were still here. Looks like they died trying to claw their way out. Fuck. This is brutal, even by server standards. Fakta. Marsissa on 8% pintapaine maan ilmakehästä. Se paine ei riitä tarpeeksi, että sä voisit tukehtua siihen häkään, mitä Marsin ilmakehä on. Kaikki leffat, jossa niin Marsin ilmakehä voi hengittää vaikka väärin. My face is tired. Joo, se on kuin... Se on niin kuin... Ne pisti sen kahdessa vuodessa kasaan kanssa. Se on aika surullinen tarina ja sen on eri pelimoottori kuin tää. Tää on Unrealia. Niiden täytyy Frostbitea käyttää EA-pakottinen. Sitten kolme kertaa vaihdetaan animaatiosysteemi projektin aikana. Ja sitten joku viimeisessä versiossa joku ei vaan toimi. Jaha. Petturi. Uusi tohtori eli Petturi. Kukaan on yllättynyt, ei kukaan. Guess we know how Cerberus got in. I should have realized it when I met her. I was just so focused on finding a way to stop the Reapers. You did what needed to be done. Right now I need you to get us to the archives. Through the door. We're getting close. Nice. Let's move. Joo, tän jälkeen on tullut tosiaan esimerkkejä, että miten ei kannata tehdä peliprojektia, tai miten ei saa tehdä peliprojektia. SMG Ultralight Materials. Joo, tässä pystyy päivittämäänkin näitä aseita. Eli tässä on niinku aika hyviä päivityksiä, uusia niinku... erilaisia optioita kuin pelaajalle. Täällä on tämmöset SWAT-kilvet valitettavasti näillä kavereilla. No, tässä minulla on näitä tärkeyskivääriä. Mennä pois häiriin. Postiluvusta sisään. I'm on it.
sitä hyökkäystä. Jaa, täällä on taas joku potti sentissä. Kas sinä hetken aikaa, kun mä hoitelen täältä potin pois chatista. Miten näitä tulee? Ilmeisesti ihan automaattisesti. Taisteluinto niin sanotusti. Tuhosin tarpeeksi näitä. Siinä on hyvin varusteltua labraa. Kai sitten. What's that smell? They just activated the decontamination protocols with the staff still inside. Varmasti todella hyvin puhdistettu. Sitten. This is where they studied the various relics unearthed here. What did they find? More than I could describe in a short conversation. And they'd only scratched the surface. There are vaults filled with Prothean data troves that have never been studied. Oho. Kukas nyt molemmat tänne näin, niin... Ei tapahdu vahinkoja vaikka... on semmonen... Saattaisi olla pieni halu tehdä Ashleylle jotain ikävää, mutta... Ehkä se ei ole kuitenkaan sopivaa. Sattea tai sankarillista. Oi oi. I will, that's the trap. No doubt Cerberus has it locked down. Hopefully we can override it at the security station. It's just through here. Uh-oh. Look out! No kidding! Is that the only way in? It's the only way I know of. We'll skirt around it. Stay out of its sights. I'll move up first. Ashley, mulla on näkymättömyys kenttä. Ei sinulla. Don't let it target you! Paraskin neuvoja. Okei, se on liiketunnistimella toiminut. Get me out of here.
semmoisen pyörähdyksen tuossa, koska se on niin siistin näköistä. The turret can't fire on us from here. Ei näköjään toiminut äsken tuossa noin, niin tosin ehkä se on, ehkä se on vaan ihan loogista, se ei toimi. Like they've made it to the archives. And it looks like they won't be sitting a tram anytime soon. Niinpä tietysti. Can you override it? The archives are on a separate network. We're completely locked out. Not completely. What if we could find a short-range transmitter? Helmet to helmet. And? And then we convince them that we're with them. And the Alliance forces have been taken care of. Good idea. See what you can find. What? The Lieutenant Commander has become very capable. Agreed. Commander, I found something. Jotain löysin. What have you got? He's got a transmitter in his helmet. If I can... Oh! Jaha. Oh god. He looks like a husk. Definitely done something to him. Cerberus menet täysin pimeälle puolelle. By Cerberus? They claim to stand for humanity, and they do this to their own people. That could have been you, Shepard. For all I knew, that's what Cerberus had done to you. I don't have the time or energy to convince you to follow me. I'm with you, Commander. I just wanted you to know why I... Come on. Let's see if we can get them to send that tram over. Hello, this is Delta Team. Anybody there? Where the hell have you been? Never mind, what's your status? We're at the tram station, waiting for extraction. All hostiles terminated. Roger that. Echo Team will ride over and secure the station. Think they bought it? They didn't, they'll figure it out soon enough. We should get in position. Flank them when they get off the tram. Good thinking, Elsie. Will do. I'm on it. Got it. Right away. Understood. Niin on aika hyvin noita rynnäkkökilpityyppejä vastaan kanssa. Se ei ole
vaan ampua tarpeeksi läheltä. Lisää kivaa. Kivaa pitämään porukkaa. Tässä pelissä käytettiin ihan kohtuullisen hyvin tota savua niinku efektinä ja niinku
kuin estämään tätä näkyvyyttä. Shotgun Shredder mod. Kamodeja löytyy. Medikeilija on aika vähän tällä hetkellä mukana. Oi oi. Raskas rynnäkkökiväri, mä en... Hyviä, kiitos. Kiitos katsomisesta. Taidan ottaa ton noin... Pitää tän perusaseen käytössä, koska niin... Se on raskas rynnäkkökiväri, muistaakseni ampui 3 sarjaa ja se oli aika nopeasti aika tyhjä. Oli se siis... Depsi oli niin sanotusti parempi, mutta niin kuin... Ehkä mä biottisia kenttiä hajotan täällä rynnäkkökiväärillä enemmänkin. Elusive man. Fascinating race, the Protheans. They left all this for us to discover, but we squandered it. The Alliance has known about the Archives for more than 30 years, and what have they done with it? What do you want? What I've always wanted. Well, the data in these artifacts holds the key to solving the Reaper threat. I've seen your solution. Your people are turned into monsters. Hardly. They're being improved. Improved? That's what separates us, Shepard. Where delusional man. Destroy, I see a way to control, to dominate and harness the Reaper's power. Imagine how strong humanity would be if we controlled them. You've gone too far. The Reapers will kill us all if we don't stop fighting each other. I don't expect you to understand, Shepard, and I'm certainly not looking for your approval. You were a tool, an agent with a singular purpose, and despite our differences, you were relatively successful. But like the rest of the relics in this place, your time is over. Enough talk. Liara? Don't interfere with my plan, Shepard. I won't warn you again. Duly noted. Shepard! What? The data, it's not here. It's being erased. Goodbye, Shepard. Damn it! How's he doing it? It's local. Someone's uploading the information. Hey, step away from the console. Now! She's got the data! She's faster than she looks. Stay close. We can't lose her. There she is!
tulee. I got this one. Ii. Mä se on vielä ilmassa kaiken lisäksi ton jälkeen. No okei, noi tehdään kyllä kestäviksi. Sellaista teknologiaa. Ihan kympin laskelta. We need the data. On sunan jumala. Ja Ashley otti pahasti daijuunsa. Oletko sinä Ashley tohtori? Needs medical attention. Hän on filosofian tohtori. We have to leave the soul system. I know. The Citadel is our best chance. We can find help there. Get us to the Citadel, Joker. Roger that. Hold on, Ash. See what you and Edie can learn from that thing. Commander, I'm receiving a signal over the secondary QEC. I believe it's Admiral Hackett. Patch me through. I'll forward it to the comm room. Noitten pukujahan pitäisi tehdä ensiaputoimet ja piikittä taistelukuumeita ja muuta tällaista. Edie, can you clear this up? I'll do my best. Paikata vuodot ja tällaista, mutta... I was there. So was the elusive man. I was worried Cerberus might try something. Did you get the data? Most of it. He downloaded some before I could stop him. Edie and Liara are analyzing what we recovered. What have you learned? Was it worth the effort? Preliminary evidence suggests the data is a blueprint for a Prothean device. Device? A weapon, massive in size and scope, that's capable of unquantifiable levels of destruction. Kiva. Send me the data. We'll do our own analysis. If Liara's instincts are right, this might be the key to stopping the Reapers. I hope so. Lieutenant Commander Williams was critically wounded. We're taking her to the Citadel. Sorry to hear that, Shepard. But we both know this is just the beginning. Talk to the Council, show them what you found. With luck, they'll give you all the support we need. And if they don't? Do whatever it takes to get them on board. I'll be in touch soon. Hack it out. Shepard? Edie is extracting data from the Cerberus machine. We'll have details to present to the Council by the time we reach the Citadel. And Lieutenant Commander Williams?
I've done what I can for her. She needs proper medical attention soon. The Admiral's right. It's going to get worse, isn't it? Unless we stop the Reapers, yeah. Homma menee vähän huonoksi. I've looked at the data. This weapon could be the answer, if we can build it. I get the sense you don't quite believe it, though. I'm a soldier. I should be back on Earth fighting, not wasting my time with this. If it's going to work, we need you. Shepard. Isn't it worth trying, at least? I'm gonna check on Ashley and James. Make sure we're ready to present our findings to the Council. I'm sure the Council will see the need to help. It'll be a hell of a short war if they don't.